Tanssiteos Volatility on viimeinen osa Kapsula ry:n toteuttamaa monitaiteellista tutkimusmatka Itämerellä -kulttuurihanketta. Taiteilijat Tomi Paasonen ja Tiago da Cruz yhdistävät tanssiteoksessaan tiedettä, taidetta, teknologiaa ja luontoa runolliseksi kokonaisuudeksi. Mahtavaa, että tekee biologian kanssa tanssiteosta. Ja tässä tulee hirveän vahvasti juuri se taiteen ja tieteen ja luonnon niin kuin, kokonaisuus toivottavasti hyvin esille. Se tiede antaa sille tavallaan sen niin kuin eeppisen kaaren. Ja sitten tietenkin tuodaan jäätä, vettä ja usvaa ihan fyysisesti lavalle, mikä on sitten tavallaan se luonto-osa siitä. Tanssiteos syntyi taiteilijoiden havainnoidessa Itämeren jäätymiseen ja sulamiseen liittyviä ilmiöitä, muun muassa tutkimuslaitoksilla. Me haluttiin nimenomaan keskittyä veden kolmeen eri tilaan, että miten ne vetymolekyylit antavat kytköksiä toisiin. Meillä oli tavallaan aluksi ajatellut sellainen metafora, että nämä meidän saaret ovat kuin henkilöitä. Ja talvella, kun jää menee umpeen, niin tulee liitoksia. Siitä tulee yhtenäinen. Se on meille tavallaan metaforana näille kolmelle tanssijoille-ihmiselle. Kolme saarta, mutta kukaan ei ole kuitenkaan yksin. Erityispiirteitä tästä Itämerestä tietenkin tulee olemaan juuri vettä ja flooraa ja faunaa tästä meidän lähimerestämme. Kalojakin tullaan käyttämään luultavasti niissä jääkimpaleissa, mitä näyttämällä sulaa teoksen aikana. Me tehdään esityksessä paljon mikroskoopin alla tehtyjä live-projisointeja, eli se tapahtuu siinä hetkenä. Taiteilijakaksikon tutkimustyö antoi paljon vaikutteita tanssiteokseen, mutta Seilin saarella tammikuussa vietetty aika paljasti luonnon moninaisuuden lisäksi myös jotain odottamatonta materiaalia. Tuli myöskin aika paljon semmoista niin kuin kummituksellisuutta koettua sen seiliperiodin aikana, joka on myöskin antanut tälle teokselle tietynlaisen avemaisen tunteen. Ei tietenkään koko teokselle, mutta osittain. Tässä on monta isoa niin kuin pakettia tulossa yhteen, ja me katsotaan, miten ne leikkii hyvin yhdessä. Mun mielestä se on avartavaa saada tehdä näinkin laajaa teosta.